Hesarissa oli juttua, kuinka nuorilta on viety tulevaisuuden usko. Mutta entä jos kaikki muuttuisikin parempaan päin? Entä jos me saadaan esimerkiksi ilmainen energia, fuusioenergia tekoälyn kautta, kehityksen kautta? Entä jos me parannetaan kaikki sairaudet? Entä jos me saadaan ruokaa ilmasta? Entä jos me saadaan molekyylitulostimia? Me pystytään tulostamaan mitä vaan. Ei nyt pelätä tätä teknologista vallankumousta, tätä seuraavaa suurta vallankumousta. Koska jos sä pelkäät, niin sä et ota askelia eteenpäin. Se voi mennä reisille, niin kuin kaikki elämässä voi mennä reisille. On aina pari vaihtoehtoa. Mutta entä jos se toiskin kaikille maailman ihmisille sen toimeentulon ja sellaisen perusturvan? Entäs sitten? Plus se ilmasto. Entä jos se keksii, että miten me saadaan tämä ilmastokriisi hallintaan? Lähtisin mieluummin sitä kautta, kuin sen pelon ja katkeruuden kautta.